Ravintolapäällikkö. Tämä ammattilainen kylvää ympärilleen luottamusta ja työmotivaatiota. Hän muuttaa reklamoivan asiakkaan harmin hurmioksi. Kun kollegoilta kysyy, he vastaavat, siltä ihmiseltä opin paljon. Hän on tietenkin ravintolapäällikkö. Näin on, ja ravintolapäällikkösarjassa nimikkosponsorina toimii Iitsi, henkilöstöpalvelut, ja palkinnon tulee jakamaan palvelutoimialojen johtaja Olli Tuominen. Tervehdys, Olli. Näin. Mojane. Morjesta. Kerropa joku semmoinen tilanne lähimenneestä, joka on liittynyt tähän alan työvoimatilanteeseen, joka sulle tulee nyt mieleen. Kerron toki. Mä haluan aloittaa siitä, mitä mulle kuuluu. Kiitos, kun kysyit. Mulle kuuluu erittäin hyvää. Mä pääsin kävelemään catwalkia tänne, ja tää on ihan mahtava näin suuren yleisön edessä olla katsomassa. Toki mua vähän häiritsee tää setti, koska mä en näytä kauhean hyvältä niin kuin joka suunnasta. Eli edestä mä koitan näyttää teille kaikille sieltä niin kuin parhaiten. Sulle kysymys, onko toi liivi sulla samasta syystä kuin mullakin? Ai tää liivi? Voi olla, tää tukiliivi. Eli takki ei mene kiinni? Joo, se on juuri. Kato, kun smokkitakki pitää mennä kiinni, niin tää on itse asiassa aikoinaan Akseli Herle, mitä mulle opetti, että laita liivi smokin alle, niin se toimii parhaiten. Tää tapahtui meillä. Mulla tää takki meni kiinni edellisessä Pro-gaalassa. Tänään se ei mennyt kiinni. Mä lupaan, että sit seuraavalla kerralla taas. Mä lupaan kans, että menee seuraavalla kerralla. Aloitin nimittäin sen semmoiseen kuurin, onko se joku Sandexa vai mikä, mä pistän piikin tähän joka päivä. Pitäis laihtua 25 kiloa. Mut nopeasti siihen sun itse kysymykseen, niin parhaiten on jäänyt mieleen ne keskustelut, mitä on kentällä käynyt työntekijöiden, ravintolapäälliköiden, vuoropäälliköiden, esimiesten kanssa siitä, että tällä hetkellä me ollaan päästy niin kuin se into ja ilo tehdä. Eli käytännössä meillä on niin kuin, meidän toimiala on auki. Niin, toimiala on auki, eli sanotaan näin, että ei muuta kuin tervetuloa. Kyllä, ja juuri. Sitten tuosta vielä hienoista puheista, mitä tänään on kuultu, niin mulle nyt kaikkein eniten jäi tässä mieleen hetki sitten se, mitä Mika sanoi, että pitäkää henksusta huolta. Mun mielestä Mikalle siitä vielä yhdet aplodit, kiitos. Sinne lähtee Mikalle hyvästä puheenvuorosta aplodit, ja kiitos Olli. Nyt on aika kutsua lavalle sarjan finalistit, ja ehdolla ovat Joni Bitter, ravintolapäällikkö, Bar Loose, Helsinki. Roope Kämppi, ravintolajohtaja, Mummotunneli, Helsinki. Riikka Tenhunen, ravintolapäällikkö, Lapland Hotels Boulevardi, Kulta Kitchen & Bar, Helsinki. Olli, ole hyvä ja paljasta voittaja. Kiitos. Joni, Roope ja Riikka, mun silmissä te olette kaikki ansainnut tämän. Te olette niitä esikuvia tuolla kentällä, ja sen takia me palkitaan teidät. Me halutaan kutsua teidät Iisin vieraaksi katsomaan MM-kiekkoa, Suomen peliä. Vippivieraina parhailta paikoilta. Ja saatte ottaa kaverinkin vielä messiin. Mut sit se tieni ihan pääasia. Ravintolapäällikkö 2022 menee voitto Helsinkiin. Joni Bitter. Ja tällä kerralla on käynyt niin, että Joni ei ole päässyt paikan päälle, joten palkinnon tulee noutamaan Jonin esimies Maarit Karjalainen CMB-ravintoloilta. Täältä tuntuu ylpeys. Jumala kautta, Joni, sä oot niin ansainnut sen. Yön sankari on tällä hetkellä keikalla oman bändinsä kanssa. Siellä on 800 goottia hurraamassa ja taputtamassa ihan varmasti illalla Jonille. Sen verran mulla oli usko ja luotto, että mä pyysin Joni kirjoittaa puheen. Ja mä yritän nyt ääni värisemättä lukea sen teille.
Tervehdys Keski-Saksasta, aurinkoisesta joenrantakaupunki Mainzista, joka on toinen etappi Rheindeire-yhtyeeni Saksan kiertueella. Haluan esittää lämpimät kiitokset valinnastani vuoden ravintolapäälliköksi. Kyseessä on todella suuri kunnia ja nöyräksi vetävä kunnianosoitus, jollaista en olisi voinut kohdallinen kuvitella osuvan. Fiilis kun on edelleen, että kerran kyyppäri, aina kyyppäri. Olkoon tämä ennen kaikkea kunnianosoitus ruohonjuuritason keikkakulttuuria kohtaan. Ilman meitä pieniä klubia ei ole isoja areenoita ja festareita. Olkoon tämä myös kunnianosoitus yölle ja sen sykkeelle. Koko tällä erottiselle elämäntavalle, jonka avulla toivotaan arjen harmaudesta ja vähennetään lähestyvää eläkepommia. Haluaisin esittää nöyrän toiveen päättäjien suuntaan. Työmme illassa ja yössä ansaitsee entistä enemmän julkista tunnustusta. Korkeakulttuuria ei synny ilman moninaisia alakulttuureja. Nöyrä kiitos ja kumarrus. Terveisin yksi yön sankareista.